Oikein paljon tervetuloa Adventuben parisuhde Q&A-videolle. Taas on aika paljon kysymyksiä tullut ja tällä kertaa me käsitellään ne kaikki. Eli tästä tulee varmasti aika pitkä video, mutta sitä varten on tuttuun tapaan jälleen tuossa kuvauksessa listattuna kaikki aiheet ja kysymykset, jotta sä voit sieltä sitten hypätä suoraan siihen kohtaan, mikä sua kiinnostaa. Tänään meidän vieraaksi tulee parisuhdetyön ammattilainen Elisa Saarinen, joka on itse asiassa toiminut myöskin vuosikaudet meillä Adventtikirkolla lapsi-, perhe- ja parisuhdetyön johtajana. Sen jälkeen Ellu on opiskellut logoterapeutiksi ja perustanut oman yrityksen nimeltä Valostamo. Ja Valostamon tarjoamiin terapeuttisen valmennuksen monipuolisiin palveluihin sä voit käydä tutustumassa osoitteessa valostamo.fi. Mutta eiköhän käydä hei tästä nyt sitten heti purkamaan tätä meidän runsasta kysymysvyyhtiä. Tervetuloa Ellu. Käydäänkö heti itse aiheeseen? Käydään vaan. Kiitos kutsusta. Yes. Mä lähetinkin sulle näitä kysymyksiä jo vähän etukäteen mutusteltavaksi, niin lähdetään painaa näitä lävitte. Eli yes. Otetaan heti ensimmäinen kysymys tähän näin. Mistä ja miten nykypäivän nuorten tulisi etsiä tulevaa kumppaniaan? Ja mun on pakko heti kommentoida tähän kysymykseen. Että siis jotenkin me ollaan kavereiden kanssa ihmetelty sitä, että varsinkin meillä jotenkin seurakunnassa tuntuu, että nuorista aikuisista se on oikeasti vähemmistö, joka seurustelee tai on naimisissa. Että niin kuin, mikä on homma, että on niin iso kynnys tai jotenkin vaikea. Että tämä on varmasti relevantti kysymys monelle nuorelle. No kyllä, itse asiassa ihan samaa olen miettinyt joskus, kun tavallaan näkee nuoria tuolla yhdessä, ja sitten jotenkin tulee aina semmoinen kysymys, että miksei ne niinku löydä toisiaan siitä, että toi on kyllä itsellekin semmoinen, mikä on pohdituttanut kyllä asiaa, että odottaako sitä kumppanilta jotenkin tosi paljon, tai eikö niinku sitten, että mä en tiedä, se on kyllä tosi hyvä kysymys. Oletteko te löytänyt itse vielä mitään vastausta siihen? Ei, me ollaan ihan vaan ihmetelty, että siis niinku tuosta kysymyksestä mulle herää niinku ensimmäisenä se, että no Tinderihän on nykyään se, mistä niinku niitä kumppanuuksia lähdetään hakemaan. Mutta että niinku, onko se vai onko niinku muita vinkkejä? No joo, siis nyt vielä tämä korona-aika tässä, niin ei hirveästi ole helpottanut varmaan sitä semmoista fyysistä kanssakäymistä, että nähdään niinku livenä lähikontaktissa, että mutta kyllä mä jotenkin rohkaisisin ihmisiä siltikin, että tavallaan se live-kontaktina toisen tapaaminen, niin se on jotenkin semmoista, siinä jotenkin se luottamus ja kaikki semmoinen aitous ehkä tulee nopeammin esille kuin sitten, koska tuolla somemaailmassa ja nettimaailmassa voi kuitenkin olla mitä vaan, että jotenkin niin kuin, siellä on hyvää, mutta siellä on myöskin sitten sitä muutakin, että jotenkin ehkä sillain katsastaa ainakin tuttava piirit yhteisten tuttujen avulla voi kuitenkin, ja on moni löytänytkin sen rakkauden, ja meidän seurakuntahan on kansainvälinen kirkko, että kyllä niitä verkkoja voi sitten levitellä vähän muihinkin maihin ja muihinkin tuttuihin, ja aika monet, jotka on käynyt noissa kansainvälisissä tapahtumissa ja ollut niissä, niin voi pistää vähän mietintää, että mistä sitä löytyy, mutta niin, vaikea kysymys toi, että miksei niin kuin olemassa olevat nuoret löydä toisiaan. Sitä voisi ehkä itselle siinä kohtaa antaa semmoisen kysymyksen, että mitä odotan kumppanilta, että millaisia periaatteita ja arvoja. Ja aika usein meillä saattaa olla semmoinen ehkä epärealistinen kuva siitä, että minkälaisen kumppanin me halutaan. Niin kuin ajatellaan niin kuin semmoisia asioita, millä ei oikeasti ole niin merkitystä välttämättä, niin suurta merkitystä, että sitten Jumalalla voi olla joku ihan toinen vastaus siihen, että se rukouskin on aika tärkeä siinä, että muistan, kun itsekin olin juuri tullut Jenkeistä, ja mulla oli siinä kohtaa sinkkuna hyvä olla, ja mä ajattelin, että jes, että nyt ei ole mitään kiirettä, että ainakin 10 vuotta mennään tässä sinkkuna, mutta samalla pistin niin kuin rukouslistalle, että sitten kun on aika, niin anna mulle semmoinen
mulle sopiva hyvä mies. Ja sitten ei siinä hirveän kauan mennyt, kun tapasin nykyisen puolisoni ja se oli sitten siinä. Kyllä sanoin vähän, että aika nopeasti tuli, en nyt kerinyt kauheasti nauttia tästä sinkkuudesta, mutta sitten sen niin kuin vaan sit huomasi ja tiesi, että nyt tämä on tyyppi, johon kannattaa tutustua. Ja nykyinen puolisonihan on aivan erilainen, mitä mä niin kuin olin ajatellut, että mulle sopisi tai minkälaisen mä haluaisin niin kuin harrastuksiltaan tai tällaista. Että mä olin jotenkin ehkä kuvitellut tota erilaista, mutta Jumala tiesi paremmin, että minkälainen mulle sopii luonteen piirteiltään ja mikä täydentää ja hioo minua. Että jotenkin niin kuin tsemppaa siihen rukoukseen ainakin tosi paljon ja hakeutukaa live-kontakteihin kuitenkin. Kyllä netistäkin moni löytää kumppani, mutta olkaa siinä varovaisia vaan, että ei ole sitten mikään huijari. Joo, tuli tuosta sun kokemuksesta vielä mieleen semmoinen, että mitä sä sanoisit just tämmöisestä kokemuksesta, mitä yleisesti sanotaan, että silloin kun hakee ja etsii, niin ei vaan niin kuin löydy, ei vaan löydy. Sitten kun on niin kuin pistää ovet kiinni, että nyt mä oon yksinä, niin sitten niin kuin yhtäkkiä alkaa oleekin jotain tarjolla. Niin, se voi olla jotenkin, että siinä on jonkunlainen tämmöinen, että sit, tavallaan siinä on semmoinen liika ajattelu käynnissä ja liika yrittäminen, niin silloinhan tuntuu, että asioista ei tule mitään, jos niin kuin tekee jotain liikaa ajattelee tai yrittää. Et jotenkin siitä pitäisi osata luopua ja nauttia siitä elämästä sellaisena kuin on, koska sitten huomaamatta voikin tapahtua. Ja sitten tietenkin se mahdollinen kumppanikin huomaa, että hei, toihan nauttii elämästä ja toi on hyväoloinen tyyppi, kehen kannattaa tutustua, niin jotenkin nimenomaan, siitä olisi hyvä päästä. Siis, niin. Joo, siis mä näinkin tuolla TikTokissa niin joskus semmoisen hauskan näkökulman tuohon juurikin tuohon asiaan, että tavallaan silloin, jos niin kuin hakee sitä kumppania, niin sitten saattaa helposti olla sellainen, että tavallaan yrittää täydentää itseään niin kuin etsimällä sitä toista kumppania, jolloin kun ei ole niin kuin valmis itsensä kanssa, niin silloin ei myöskään niin kuin vaikuta kiinnostavalta tavallaan sitten niille toisille. Niin. Mutta sitten taas kun on niin kuin valmis itsensä kanssa ja niin kuin hyvä olo itsensä kanssa ja kokee, että ei välttämättä tarvitsekaan kumppania, niin sitten alkaakin näyttäytyä niin kuin kiinnostavana muille. Joo, en tiedä, onko näin, mutta se oli mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen näkökulma. Joo, mun mielestä siinä on paljon niin kuin järkeä kyllä, tavallaan voi kysyä itseltä, että onko tässä jotain hätää tai kiirettä. Et niin kun, et kyllä se aika tulee, jos tulee. Ja sitten on sitten kuitenkin, että elämästä voi nauttia myöskin niin kun ilman kumppania. Elämä voi olla tosi tyydyttävää ilman kumppania. Että sitä kannattaa pitää myöskin mielessä. Ja jotenkin on hyvä olla semmoinen hetki, että tutustuu itseensä. Että tavallaan saa sen kokemuksen, että hei, mä pärjään myös itsenäisesti ja niin kuin yksin tavallaan ilman sitä kumppania, niin se on hyvä kokemus saada itselleen semmoinen. Mutta jos klousataan tämä ensimmäinen kysymys tästä näin, niin onko vastaus siihen, että mistä etsiä kumppania, niin se, että elelee vaan elämää siellä live-maailmassa niin kuin tuttavien kanssa ja missä nyt meneekään, niin, ja sitten antaa vaan tulla vastaan. Joo, aina kannattaa antaa mahdollisuus ja sitten tietysti on hyvä tehdä sitä pohdintaa just, että minkälaisen kumppani haluaa ja millainen Aivan. kumppani haluaa itse olla, tavallaan jo etukäteen vähän miettiä, että millaisen parisuhteen haluaa olla, millä tavalla haluaa elää sitä elämää jonkun toisen kanssa, niin ne kun tietää, oppii tunnistamaan, niin sitten aina se on helpompaa se kumppaninkin, sopivan kumppanin löytäminen. Kyllä, jes. Siirrytään sitten seuraavaan kysymykseen täältä listalta. Täällä näitä kuitenkin löytyy näitä kysymyksiä aika monta. No hei, sitten kun on semmoinen sopiva kaveri kiikarissa, niin kysymys, miten lähestyä sitä ihastusta? No joo, näähän on jänniä aikoja. Ihastuksen tunteet on yleensä tosi voimakkaita ja sellaisia. Mutta siihen toiseen tutustumiseen ei ole välttämättä semmoista yhtä ja ainoaa tapaa. Että, ja usein ne tutustumisen alkuvaiheet etenee silleen niin kuin hiljalleen. Ja no ei kaikilla, joillakin etenee ehkä nopeastikin, mutta tavallaan
jos ei tunne toista yhtään tai että on vaan nähnyt toisen tai seurailee toista, niin silloinhan se on hyvä vähän tarkkaillakin siitä kauan, ei sitten tarvitse heti mennä sanomaan sille toiselle, että oot mielenkiintoinen tyyppi, jos ei halua ja se niin kuin ahdistaa jotenkin sua se, että pitäisi nyt mennä kertoon heti jollekin, niin ei tarvi heti kertoa vaan. Mutta jos ei ole semmoista niin kuin suoraa kontaktia siihen ihastukseen, niin täytyy tietysti miettiä ensin, että miten pääsisi sen toisen lähelle, että onko niitä yhteisiä tuttuja tai paikkoja tai jotain toimintaa, jossa te näette. Ja jos on sitten taas suora kontakti ja semmoista rohkeutta, niin ainahan siihen tarvitaan jonkinlaista vuorovaikutusta siihen välille, että saa sen yhteyden toiseen. Niin miettiä sitä, minkälainen vuorovaikutustapa on sulle se luonnollinen, että onko se puhuminen, kirjoittaminen ja onko se eleet, ilmeet, katsekontakti, kaikkea tämmöistä. Minkälaista huomioa se voisit sille toiselle antaa. Ja jotenkin sitten ehkä semmoinen, että ei niin kuin mitään tuommoisia tekaistuja, iskurepliikkejä ehkä kannata käyttää, vaan peliä sitä omaa aitoa persoonaa. Että mieti, millainen sä oikeasti hei oot. Että niin kuin oos semmoinen niin kuin alusta saakka sille toiselle, millainen sä niin kuin oikeasti oot ja annat juuri sitä. Että älä esitä tai pyri antaa mitään vääränlaista tai parempaa kuvaa itsestäsi. Saman vinkin olen itsekin saanut joskus läheiseltä henkilöltä, että on niin oma itsesi vaan heti alusta alkaen kuin vaan mahdollista, koska se kuitenkin sitten jossain kohtaa tulee, että pitää olla se oma itsensä, turhaan siinä alussa sitten jotain muuta on. Sitten Niinpä. Tulee vaan vaivaa, kun pitää vaihtaa roolia yhtäkkiä. Niin, pitää kuitenkin palata siihen, sitten huomaakin, että oi, oliko sä tommonen. Et tietenkin me aina jollain tavalla ehkä tehdään, kun ihastuksen ja rakastumisen tunteet voi olla tosi voimakkaita, ne voi vaikuttaa meidän käytökseenkin, että me ollaankin sitten paljon kohteliaampia ja ystävällisempiä, mitä sitten, että me niin kuin unohdetaan tavallaan ne tavat, niin niitä on hyvä ravistella vähän sitten siellä myöhemmässäkin vaiheessa parisuhdetta, että ai niin, kyllä, joo, kyllä mä tein tuommoista sulle alussa, että voi niin kuin sitten tehdä niitä myöhemminkin. Mutta toi, tavallaan just, että jos se toinen kysyy sulta jotain, niin ettei vastaa niihin kysymyksiin tavallaan sillä tavalla, että miten sä kuvittelet, että se toinen haluaa tai odottaa, vaan että vastaa Näinpä. Ihan oman mielipiteen mukaisesti. Ja semmoinen ehkä huumori, rentous ja hyväntuulisuus on semmoinen, mikä vetoaa moniin, että semmoinen sellaista kannattaa viljellä, jos semmoista hyvää elämässä löytyy itseltä. Joo. All right. Siitä vinkkejä sitten vaan kalavesille. Mennään seuraavaan kysymykseen. Nyt kun sitten ollaan löydetty se kumppani ja ollaan ryhdytty sitten seurustelemaan, niin tällainen kysymys, että mites toi suutelu ennen avioliittoa? No, olen sitä mieltä, siis koskettaminenhan kuuluu ihmissuhteisiin ja jos ajatellaan perheenjäseniä, ystäviä, niin kyllä he koskettaa toisiaan ja sitten saatikka sitten kumppanit ja seurustelusuhteessa kyllä koskettaminen kuuluu yhteen osaan semmoista tutustumista ja parisuhde on niin kuin tunnesuhde oikeastaan, se on erilainen suhde kuin mikään muu suhde. Niin kyllä se olisi musta outoa, jos siinä ei saisi koskettaa tai suudella. Ja sitten taas ihan, jos mennään tämmöisen aivokemian puolelle, niin tämmöinen hormoni kuin oksitosiini, se niin kuin liittyy semmoiseen kohtaamiseen ja kosketukseen. Ja jos ajatellaan, niin kuin, että se oksitosiini on tärkeässä asemassa siinä semmoisen niin kuin sitoutumisen ja kiintymyksen tunteen luojana. Niin kyllä sitä kosketusta tarvitaan siinä, että syntyy semmoinen yhteys siihen toiseen jo siinä vaiheessa, mihin on sitten, mille pohjalle on sitten hyvä rakentaa sitä suhdetta. Ja se on semmoinen kiintymys- ja sitoutumishormoni, joka lujittaa sitä ihmisten suhdetta sitten toisiinsa. Niin se puoltaa jo sitä, että totta kai sellainen hyvä koskettaminen on tärkeää ja tietenkin itse päättää ensin, että milloin on valmis siihen ensisuudelmaan tai millä tavalla toi toinen saa koskettaa mua.
ja sitten se toinen päättää, että millä tavalla voi häntä koskettaa. Mutta sitten kun kysytään tämmöistä kysymystä tavallaan, että onko suutelu ok, tai joskus multa on kysytty ihan, että onko käsi kädessä kulkeminen ok ja tämmöiset asiat, niin tavallaan haluaisin kysyä, että mistä, et herääkö joku syyllisyys, että se ei olisi ok ja miksi. Miksi se herää? Ja tietysti me ollaan myöskin monessa uskonnollisessa organisaatiossa ehkä harrastettu tämmöistä pelolla valistamista jonkun verran, että ehkä tämmöiselle henkilölle on sitten jossain vaiheessa sanottu, että ei ole ok koskettaa tai suudella. Ja me ollaan erilaisia siinä, että tietenkin jos me niin kuin ajatellaan, että jos halutaan vaikka säästää seksin aloittaminen vasta avioliittoon, niin sitten jos se suutelu niin kuin jotenkin nyt sitten altistaa sille kiusaukselle kovasti, niin siinä kannattaa itsensä tuntea ja tietää omat rajansa ja tavallaan niin kuin päättää jo etukäteen ne omat rajat sitten, mieluummin jo ennen sitä parisuhdetta, että mihin saakka mä haluan mennä ennen avioliittoa tai tällainen, että niin kuin on tiedossa ja se pitää kertoa sille kumppanille, että se tietää, koska sen toisen tulee kunnioittaa sun rajoja ja samalla tavalla kysyä häneltä niin kuin niitä rajoja myöskin. Että jotenkin, mutta kyllä ehdottomasti mä näen, että ei tarvitse potea syyllisyyttä siitä, että jos haluaa toista koskettaa tai suudella, kunhan tunnistaa ja tietää oman itsensä, miten siihen sitten reagoi ja miten pystyy rajoja vetämään ja haluaa niitä vetää. Ja ehkä semmoinenkin, että sitten kyllähän ruumis on Pyhän Hengen temppeli sillain, että se sanoma on mun mielestä semmoinen hyvä lahja, että arvostaa sitä omaa kehoonsa. Ja se tarkoittaa just sitä, että päättää ne rajat ennen sitä parisuhdetta tai siinä alussa ja kertoo niistä toiselle ja kunnioittaa omaa kehonsa, että sille saa tehdä vaan hyviä asioita, semmoisia asioita, mitkä niin kuin on kunnioitettavia juttuja ja miten niin kuin kokee, että on, pystyy omien arvojensa mukaan elämään sitä elämää. En tiedä, joo, tuli jo, niin kuin, meni jo vähän pidemmälle. No ei, mutta siis tuossa on siis, noi tuommoiset rajanvedot on varmasti semmoisia kysymyksiä, mitä niin kuin lähes jokainen niin kuin miettii. Ja noi niin kuin rajathan on niin kuin totta kai tärkeä vetää just niin kuin alussa, eikä silleen niin kuin sit lennosta niin kuin matkan varrella. Mutta että niin kuin monelle voi olla vaikea se, että missä se raja on, ja sitten kun aina kysytään, että onko tämä ok ja onko toi ok, niin sitten saa usein varmasti just tämmöisiä vähän epäselviä vastauksia, että no joo, ehkä jossain tilanteessa joo ja ei tavallaan, että monelle voi olla niin kuin vaikea jotenkin sisäistää se, että se ei ole välttämättä semmoista universaalia rajaa, joka on sitten niin kuin kaikille, että toi on niin kuin nyt se, että toi puoli on hyvä ja toi puoli ei. Et tavallaan niin kuin, siinä on just toi tosi tärkeä, että kuuntelee sitä omaa itseänsä ja niin kuin löytää, että tavallaan missä on se oma raja. Ja just toi, että ei tarvitse potea niin kuin syyllisyyttä jostain, niin sehän on niin kuin paha, jos se lipsahtaa sitten sinne niin kuin syyllisyyden kokemisen puolelle. Ja sitten itse asiassa heräsi tuosta myös sekin, mitä sanoit, että totta kai niin kuin jos vaikka niin kuin, sulle on niin kuin ok suudella ennen avioliittoa, mutta sun kumppanille ei ole, niin totta kai sitä pitää niin kuin kunnioittaa sitten. Kyllä. Ja päättää, että voiko itse elää sen asian kanssa silloin, että niin kuin joskus toisella voi olla niin tiukat rajat, että sitten toinen kokee, että tämä on tosi outoa tai ei niin kuin pääse toista tarpeeksi lähelle, niin sitten voi tulla epäilyksiä myöskin, että no mites meidän jatko sitten, että voidaanko me niin kuin sitten jatkaa ja näin, mutta kyllä tavallaan. Niin ja sitten tavallaan, jos totta kai myöhemminkin ne rajat voi vetää, sillä että jos huomaakin, että en mä haluakaan vielä edetä näin pitkälle ja tämä ei tunnu oikealta ja, tai jotenkin niin kuin kokee vaikka huonoa omatuntoa, niin kyllähän niitä kannattaa tietenkin kuunnella ja sitten on oikeus totta kai myöhemminkin sanoa toiselle, että musta tuntui tältä, että en halua tästä nyt edetä. Joo, ehdottomasti kannattaa puhua ja aina voi niin kuin vetää taaksepäin. Kyllä. Niin. Ja nimenomaan mun mielestä jotenkin se, että puhutaan aina, että miltä joku tuntuu, niin se on niin kuin hirveän tärkeä. Koska jos vaan
on sen asian kanssa eikä kerro ja sitten vaan antaa mennä, niin, kuin, niin se ei monesti ole hyvä. Että... Niin, kyllä. Mutta joo, toivottavasti kysyjä sai nyt vastauksen. Ei ehkä ihan niin mustavalkoista vastausta, mitä voisi olla, mutta mun mielestä ihan hyvä niin kuin ajatuksia herättävä vastaus. Seuraava kysymys. Jälleen liikutaan seurustelun alueella, mutta nyt ehkä siirrytään jo pikkuhiljaa sitten siihen avioliitonkin näkökulmaan. Eli mitäs jos ja kun kristitty seurustelee ei-kristityn ihmisen kanssa? Että voisiko sellainen seurustelusuhde tai myöhemmin avioliitto niin toimia? No joo, tämäkin kysymys on ehdottomasti semmoinen, mikä ei ole niin mustavalkoista vastausta. Eli jos nyt ajatellaan, että tiedän paljon avioliittoja, jossa on kristitty yhdessä toisen kristityn kanssa, niin se ei ole mikään tae sille, että se avioliitto olisi onnellinen ja täydellinen liitto. Ja samalla tavalla myöskin, että jos on kristitty ja ei kristitty yhdessä, niin sielläkin voi olla paljon kaikkea, koska siis eihän kristitty ihminen ole immuuni esimerkiksi jollekin mielenterveyssairaudelle tai riippuvuuksille tai mille tahansa tämmöiselle asialle. Eli jos menee yhteen sellaisen kristityn kanssa, jolla on vaikka tunnetasapainon kanssa ongelmia ja sosiaalisten suhteiden kanssa haasteita, niin nehän tulee sinne parisuhteeseen yhtä lailla mukaan kuin kenen tahansa ihmisen kanssa, jolla näitä haasteita on. Eli se ei ole niin kuin mitenkään semmoinen mustavalkoinen juttu, että nyt vaan täytyy etsiä sitä kristittyä henkilöä. Totta kai siellä voi olla paljon semmoisia isoja asioita, että sä voisit jakaa sitä sun uskoa sen toisen kanssa ja sitä hengellisyyttä. Mutta sitten tullaan myöskin siihen, että mä niin tykkään pyöritellä näitä ajatuksia, että meillä ei ole aina samanlaista tapaa edes toisen kristityn kanssa jotenkin jakaa sitä hengellisyyttä. Että, ja sitten siellä voi olla myöskin teologisia ristiriitoja aviopareilla, että me tulkitaan eri tavalla Raamattua ja siitä nousee arvoristiriitoja parisuhteessa. Että ei se, niin kuin, se ei todellakaan ole niin mustavalkoista, että saat auvoisen ihanan liiton, kun vaan löydät nyt sen kristityn puolison itsellesi. Että yksikin liitto, jonka tiedän asiakkaan näkökulmasta, niin siinä he on molemmat kristittyjä, mutta kun tämä toinen sairastaa mielenterveyssairautta, niin siellä on tosi isoja ongelmia kaikissa osa-alueissa. Ihminen kuitenkin kokonaisuus, että meillä on se psyykkinen, sosiaalinen, fyysinen, henkinen ja hengellinen puoli, että meillä ei ole vain sitä pelkkää hengellistä puolta, vaan meillä on kaikki. Niin ei ole helppo avioliitto sellainen. Et sitten taas, jos menisi jonkun tunnetasapainoltaan terveen, ei-kristityn kanssa naimisiin, joka ehkä arvostaa samoja asioita kuin sinä ja antaa sun uskoa siihen, mihin sä uskot, vaikkei itse ehkä jaa sitä niin voimakkaasti, niin se voi olla paljon onnellisempi liitto kuin se, että on sitten tämmöisessä, jossa on tietynlaisia haasteita ja ongelmia. Eli tähänkään ei tuu mitään semmoista vastausta, että näin olisi. Mutta sitten kannattaa ehkä miettiä sitä just, että mitkä ne omat arvot ja periaatteet on, mistä ei ole valmis niin kuin luopumaan, mitä ehdottomasti haluaa jakaa sen toisen kanssa. Niin se seurusteluaikahan on nimenomaan sitten siksi, että sä voit tutustua siihen toiseen, että voidaanko me jakaa tätä uskoa yhdessä ja voidaanko me jotenkin jakaa sitä niin, että molempien hengelliset tarpeet täyttyy. Mutta sitten samalla ihminen on vastuussa omista hengellisistä tarpeista, eli tavallaan ei voi koskaan ajatella, että nyt on toisen pitää kantaa se mun hengellinen niin kun kuorma ja anti myös, että sen toisen täytyy niin kun mahdollistaa se hengellisyys, vaan me ollaan itse vastuussa siitä, että millä tavalla me ruokitaan omaa hengellisyyttä ja uskoa, että se ei ole koskaan niin kun sen toisen vastuulla. Että se on niin kuin hyvä muistaa kanssa. Mutta semmoisia ajatuksia. Joo, ja siis varmastihan tässä nyt ensisijaisesti puhutaan just siitä niin kuin elämän niin kuin keskeisimpiä arvojen niin kuin jakamisesta.
Et silloin, jos niin kuin ne ihan ydinarvot menee niin kuin ristiin siinä niin kuin parisuhteessa, niin silloin mä sanon, että se on niin kuin huono ennuste. Et niin kuin, et jos niin kuin sulle usko on niin kuin se kaikista tärkeä asia ja sitten se toinen niin kuin halveksuu sitä, niin ei se, niin kuin, se ei niin kuin toimi. Mutta sitten taas, niin kuin, jos ne niin kuin, keskeiset arvot pystytään niin kuin jotenkin jakamaan ja sitten jossain niin kuin vähän vähemmän olennaisissa verhojen värissä niin kuin on erimielisyyttä, niin niiden kanssa sitten taas pystytään niin kuin paljon helpommin elämään. Kyllä, ehdottomasti. Juuri näin. Jep. Olisiko se kysymys sitten tyhjennetty siltä osin? Mennään seuraavaan, joka kysymys onkin sitten jo vähän harmillisempi. Eli siinä vaiheessa nyt ollaan sitten sitä seurustelusuhdetta, että todettiin, että ei homma toiminut ja päädyttiin eroon. Niin kysymys, että miten toipua nyt sitten siitä erosta ja päästä yli eksästä? Katsotaan tätä ensin nyt niin kuin seurustelun näkökulmasta. No joo, ero on tietysti aina semmoinen myös isoja tunteita aiheuttava asia ja siinä täytyy käydä monenlaisia tuntemuksia ja ajatuksia läpi varmasti. Ja joskus voi tuntua siltä, että eihän tästä voi selvitä, että se tuntuu niin pahalta ja kaikkea semmoista taakkaa siihen liittyy. Ja varmaan riippuu tietysti, minkälainen se ero on ollut sitten myöskin, että onko ollut riitaisa vai sopuisa ero. Ne voi olla erilaisia. Tietysti yksi asia, jos pystyy juttelemaan sen ex-kumppanin kanssa asioista suoraan, niin kyllähän se kannattaa tehdä, jos teillä on semmoinen kommunikaatio, että voitte juttu, että voit niin kuin kysyä toiselta, jos on tullut vaikka jätetyksi, niin kysyä toiselta, että mitkä ne syyt, koska se on aina hyvä kertoa toiselle tavallaan, että miksi näin tämmöinen päätös tuli. Ja jos sä oot sitten se, joka toisen jättää, niin kertoo myöskin hänelle rehellisesti, koska jotkut vielä vuosien päästä saattaa miettiä niitä syitä, että mitä vikaa minussa oli, niin tavallaan ne on niin kuin hyvä tietää. Mutta me ei aina saada tietää niitä kuitenkaan niitä syitä, niin silloin tietysti on hyvä jotenkin armahtaa itseään siinä eikä soimata itteensä. Niistä on hyvä tietysti katsoa, että teinkö selkeästi jotain virheitä itse, mistä voin oppia, että voin niin kuin tehdä toisin tulevaisuudessa ja olla parempi kumppani toiselle. Ja sitten aika. Aikahan on semmoinen tietenkin, että kyllä se ajan myötä helpottuu, vaikka se siinä kohtaa tuntuu, että ei kauheeta, että eihän tästä pääse yli millään, mutta kyllä aika korjaa niitä haavoja myöskin. Ja sitten jos on tosi vaikeaa, niin aina kannattaa jollekin jutella ystävälle tai jollekin, johon luottaa, niin mennä läpi sitä juttua sitten. Et se riippuu vähän niin paljon, että minkälainen se suhdekin on ollut, että onko siinä ollut jotain tosi isoja haasteita, mitkä on jättänyt sitten isoja haavoja, niin ei jätä niitä huomiotta ja kuuntelee niitä omia tunteitaan kanssa, että mitä ne tunteet viestii siellä. Ja... Joo, ja toki tuohonkin voi silleen ennaltaehkäisevästi ehkä vaikuttaa, että sen erotilanne kannattaa käydä läpi sitten niin kuin niin silleen tavallaan hyvin kuin mahdollista, että just tavoittelisi, että se ei olisi semmoinen riitaisa tai sellainen, että ei kerrota mitään syitä, vaan että oikeasti käytä se niin kuin läpi, että niin kuin molemmat ymmärtää, miksi tässä nyt erotaan. Ja sitten kyllä. Tavallaan voi niin kuin löytyä jopa sitten se niin kuin yhteisymmärrys siitä, että molemmat on sitä mieltä, että okei, ymmärrän tämän yskännyt tässä tilanteessa. Kyllä. Se sitten varmaan niin kuin helpottaa sitä niin kuin oma toimista niin kuin jatkokäsittelyä sitten. Kyllä, joo, ehdottomasti. Mä halusin vielä vähän syventää näitä aiheita, eli miten toipua erosta ja päästä yli eksästä. Jos tullaan jätetyksi, niin me ei aina saada riittävästi sitä tietoa, että miksi niin kävi. Ja on silloin tärkeää, että ei niin kuin soimaa itseään sellaisista asioista, mitä ei voi tietää. Ja näitä on toisen ajatukset ja tunteet, joita hän ei ole ehkä sulle jakanut rehellisesti.
Ja silloin on niin kuin hyvä tunnistaa tosiasiat ja lopettaa sellainen niin kuin tilanteen tulkitseminen ja luuleminen. Sillä ne tulkinnat ja uskomukset ja kaikki luulot kuluttaa meitä ja syö meidän voimavaroja tosi paljon. Eli voi oikeastaan keskittyä ja pohtia niitä tosiasioita, mitä sä oot oikeasti kuullut, nähnyt ja kokenut ja tuntenut. Eli sä voit sanoa itsellesi, että hei, mä kelpaan. Ja se on myös viesti, mikä tulee Jumalalta meille hänen rakkaudessaan, että sä kelpaat. Ja jos itselle jää niin kuin sellainen olo siinä suhteen päätyttyä, että teki jotain väärää toista kohtaan ja oma tunto kolkuttaa siitä, niin on tärkeää pyytää anteeksi, vaikka se suhde olisi jo päättynyt. Ja se anteeksi antaminen on semmoista psyykkistä työtä, ja sellainen anteeksianto yleensä valmistuu ajan kanssa. Rukous ja Jumalan läsnäolo tietysti helpottaa sitä anteeksiantoprosessia, mutta jos tilanteeseen liittyy asioita, joita Jumala haluaa sun ensin ymmärtävän ja oppivan siitä, niin se anteeksianto ei välttämättä ole heti mahdollista silloin. Eli anna sille prosessille aikaa ja siitä on sitten parempi lähteä uuteen suuntaan. Laitetaan tähän kohtaan pikku breikki, nimittäin meillä on niin monta näitä kysymyksiä ja me halutaan oikeasti vastata niihin silleen kunnolla, että te saatte kunnollisia vastauksia, että me päätettiin jakaa tämä video kahteen osaan. Eli tämä on nyt part 1 loppu ja part 2 tulee sitten aivan tuota pikaa. Eli jää odottelemaan sitä videoa ja sitä ennen tilaa kanava, niin sitten et missaa sitä part 2. Nähdään!